Medifon on Suomen kolmanneksi suurin lääketukkukauppa. Eli myydään apteekkeihin kaikkea tavaraa. Siellä on lääkkeitä ja siellä on vitamiineja, mitä nyt ylipäätänsä apteekissa myydään ihan laidasta laitaan. Siis on mennyt hyvin. Että kyllä aina on saanut mitä halutaan. Ja aina kun on esitetty toiveita, niin sit niitä on pyritty ratkaisemaan. On sitten projektit tai yritykset, niin yrityshän ei ole mitään ilman niitä työntekijöitä ja siellä on totta kai ollut eroja, mutta että pääsääntöisesti todella nyt näyttää oikeinkin hyvältä. Taas huoltopuolella, niin minkä takia oikeastaan mä tein sitten päätöksen siitä, että AutoStore valitaan siksi ratkaisuksi on se, että huoltaminen ja kaikki muut tämmöiset on todella hyviä, että sun ei tarvitse pysäyttää tuotantoa esimerkiksi huollon ajaksi. No me ollaan koulutettu, meillä on itse asiassa toistakymmentä superuseria, että me tarkoituksella vedettiin vähän överiksi se homma. Ihan vaan sen takia, että meillä on varmasti joka vuorossa sitä porukkaa. Tavallaan ehkä se iso haaste on se, että kun kuitenkin niitä katkoksia tulee niin harvoin, niin sitten kun työntekijä menee sinne huoltotasolle ja lähtee tekemään sitä, niin siinä on aina, ei nyt ihan uusi tilanne, mutta aina tulee semmoinen, että no mitähän tässä nyt piti tehdä. Että se on eri asia, että jos sitä joutuisi oikeasti tekemään viikoittain, niin sitten olisi tilanne ihan erilainen.